Olipa kerran pieni siemen. Vuosien saatossa siemenestä kasvoi mahtava kuusi. 50 vuotta sitten tuhansia tuon kuusen taimia jaettiin istutettavaksi ympäri Suomea. Missä ne ovat nyt? Hämäläisiä pidetään yleisesti hitaina ja harkitsevina, mutta myös sitkeinä ja peräänantamattomina. Monet hämäläisiin liitettävät käsitykset liitetään myös kaikkiin suomalaisiin. Hämäläisiä onkin pidetty kunnon suomalaisen perikuvina. Hämäläiset ovat yksi Suomen vanhimmista heimoista. Häme on ollut yhtäjaksoisesti asuttuna jo kivikauden ajoilta. Aloitamme Hämeen matkamme Päijät-Hämeestä. Päijät-Häme sijaitsee eteläisessä Suomessa Hämeen historiallisen maakunnan itäosassa. Nimityksenä Päijät-Häme vakiintui 1950-luvulla. Suurin osa maakuntaa kuuluu Päijänteen vesistöalueeseen. Lähes 120 000 asukkaan Lahti on Suomen 8. suurin kaupunki. Lahti on perustettu vuonna 1878 ja kaupunkioikeudet se sai vuonna 1905. Lahti onkin nuorin niin sanotuista vanhoista kaupungeista. Lahti tunnetaan urheilukaupunkina. Salpausselällä on Lahden urheilukeskus. Urheilukeskuksessa on Lahden stadion. Stadionin vieressä sijaitsevat Lahden hyppyrimäet. Urheilukeskuksessa järjestetään vuosittain Salpausselän kisat, jotka ovat osa hiihtolajien maailmankappia. Lahdessa on järjestetty myös kaikkiaan 7 hiihdon maailmanmestaruuskilpailut. Viimeisin niistä vuonna 2017. Lahden pääkirkko on Alvar Aallon suunnittelema Ristin kirkko. Vuonna 1978 valmistunut kirkko kuuluu arkkitehdin viimeisiin töihin. Ristin kirkko sijaitsee Kolkanmäellä, Mariankadun pohjoispäässä. Samaisen kadun eteläpäässä puolestaan on arkkitehti Eliel Saarisen suunnittelema Lahden kaupungintalo. Vuonna 1912 valmistunut kaupungintalo edustaa tyyliltään myöhäisjugendia. Suomen sisällissodan aikana kaupungintalon torni kärsi vaurioita punakartin tykkitulesta. Talvisodan aikaan kaupungintalo joutui ilmapommituksen kohteeksi tammikuussa 1940. Tuolloin se kärsi huomattavia palovahinkoja. Kaupungintalon tornissa oli 2 ilmavalvontalotaan ylläpitämä ilmavalvonta-asema. Reilun 8 000 asukkaan Asikkala on perustettu vuonna 1848. Asikkalan nykyinen tiilikirkko on valmistunut vuonna 1880. Nykyistä kirkkoa edeltänyt puukirkko oli rakennettu todennäköisesti 1660-luvulla. Kirkon rakentamiseen on käytetty noin 1 000 000 tiiltä. Vesijärven ja Päijänteen välisellä kannaksella sijaitsee kunnan keskustaajama Vääksy. Vääksyn halkaisee 1,3 kilometrin pituinen Vääksyn kanava. Vääksyn kanava on yksi Suomen vilkkaimmista veneilykanavista. Vuonna 1871 valmistuneen kanavan rakentamisesta oli puhuttu jo 1850-luvulla. Myös Kalkkisten kanavan rakentamisesta oli keskusteltu jo 1850-luvulla. Päijänteen ja ruotsalaisen yhdistävä kanava valmistui vuonna 1878. Kalkkisten kylässä asuu noin 700 asukasta. Kylä on valittu Päijät-Hämeen vuoden kyläksi peräti 2. Kalkkisilta on löytynyt merkkejä asutuksesta jopa 5000 vuoden takaa. Kalkkisilla on myös Liisa Kainulaisen synnyinkoti. Myös täältä löytyy 50-vuotias koti Kuusi. Tämä talohan, jossa me nyt ollaan, niin on rakennettu 1947, jolloin
äitini ja isäni muuttivat tähän. He pari vuotta asuvat tuossa naapurustossa. Isähän on ihan tästä naapuritalosta kotoisin ja äiti tuolta Heinolan maalaiskunnasta. Ja tosiaan täällä sitten he viljelivät maata ja heillä oli lehmiä ja isä teki metsätöitä. Ja täällä tosiaan minäkin olen syntynyt, että siihen aikaan oli vielä nämä kotisynnytykset muotia, mutta kyllä täällä kätilökin kävi sitten, että ihan olen niin kuin itse näin kypsissä kymmenissä ajatellut, että kyllä mulla oli ihana lapsuus, oli eläimiä ja varsinkin hevosista tykkäsin kovasti. Meillä oli yksi Esa-heppa, jolla mä tein kaikenlaisia töitä sitten, mitä nyt pikkutyttö saattoi tehdä ja ratsastelinkin sillä. Ja todella olen niin kuin juuristani ihan voi sanoa ylpeä, niin kuin tuo Kuusi saa olla juuristaan ylpeä. Että kyllä mulle niin kuin hirveästi merkitsee tämä paikka ja olen todella kiitollinen siitä, että Auliskin on suostunut tulemaan tänne minun kanssani. Että täällä me ollaan hirveän paljon vapaa-aikaa ja lähestulkoon, ei nyt ihan ympärivuotisesti, mutta melkein. Tuo kuusi on istutettu tuohon tien varteen ja isäni Oiva Mattila oli ehdottanut, että se pitäisi olla vielä lähempänä tuota tietä, että kaikki näkee sen. Ja hänhän oli hyvin isänmaallinen ihminen, halusi ehdottomasti, että kuusi pitää hankkia. Ja mun veli Ossi on sen siihen istuttanut. Hän oli silloin 19-vuotias nuorukainen ja muistaa, että oli kevät silloin, kun hän sitä istutti. Ja kuusi oli ollut sellainen aika kitulias 3 vuotta ja sitten se innostui kasvamaan ja nyt se on aika hulppeen näköinen tuossa, että sitä ohikulkijatkin katselevat, varsinkin sen jälkeen kun löytyi tuo kyltti, että mikä se kuusi oikeastaan on. Isä oli sellainen kova Suomen itsenäisyyden ystävä ja aina hän muisti mainita, että paras nuoruus häneltä meni Karjalan korpiin, eli se oli sellainen alta 30 nuorukainen, kun 5 vuotta oli sodassa, niin hän osasi arvostaa sitten kovastikin tätä itsenäisyyttä. Ja hänhän on syntynyt samana vuonna, kun Suomi itsenäistyi, että isä syntyi elokuussa ja Suomi itsenäistyi joulukuussa samana vuonna 1917. Sen verran sitä kyltistä, kuusen mukanahan on tullut se ton kuusen kyltti ja minä kun tulin tähän silloin 90-luvun alussa tähän talon vävyksi, niin ja sitten Liisan isä poistui meidän keskuudesta sitten. Ja täällä oli kaikennäköistä, niin kuin maatalossa on tavaraa ja tuossa on semmoinen tyhjä talo, missä oli myöskin kaikkea jemmattu semmoista tavaraa, mitä luultiin tarvivan joskus. Ja minä löysin ton kyltin sitten sieltä ja kyselin sitten Liisalta, että mikä tämä oikein on, että täällä on tämmöinen itsenäisyyskuusen kyltti. Ja no silloinhan asia sitten selveni, minulle valkeni toi kuusen tarina, mikä se on, ja kyltti tuotiin sitten tuohon kuusen luokse, ja se on siitä asti ollut siinä. Ja tuossa on kiva seurata joskus, tästä menee aika paljon lenkkeilijöitä kesäaikaa ohi kesäasukkaita, niin moni on pysähtynyt tuon kuusen luokseksi kyltti, ja ne on lukenut sen kyltin tarkkaan ja tutkinut, että se on niin kuin ehdottomasti hyvä se kyltti siinä kuusen luona niin kuin kertomaan tarinaa myöskin muille. Vielä toinen kiva juttu, niin kuusessa on oravan pesä. Siellä pari talvea sitten asusti oravan poikasia ja ainakaan viime talvena mä en kyllä nähnyt yhtään, mutta se pesä on edelleen siellä. Kyllä on kerrottu lapsille, että siinä on Suomen itsenäisyyskuusi ja on tarkoitus lapsenlapsillekin myös kertoa, että tämä on arvokas kuusi ja saa ehdottomasti olla, että ei me olla sitä hävittämässä mihinkään. Että luulisin, että se on aika pitkäikäinen, kun se on noin tanakka ja komia tuossa, että saa olla. Ehdottomasti. Ja tässä on aika kovia myrskyjä ollut muutaman vuoden aikana, niin ei siinä ole mitään viitteitäkään, että se lähtisi kaatumaan siitä. Että se on hyvin juurtunut kyllä siihen. Minusta se oli aivan upea juttu, että ilman muuta jotenkin hyvä muistaa, että pikkunen Suomi itsenäistyi ja saamme olla edelleenkin itsenäinen kansakunta, ainakin toistaiseksi ja toivon mukaan jatkossakin, että tosi tärkeä. Arvostan kovasti tätä kuusi asiaa myös, että sillä tavallaan niin kuin muistutetaan jälkipolvillekin, että itsenäinen on Suomen maa. Nythän
uusia kuusia istutetaan, niin saadaan valokuvia ynnä muita muistoja niistä, että ei ole niin kuin tämä kuusi, että silloin ei niin ollut kameramiehiä paikalla eikä naisia. Joo, ehdottomasti on samaa mieltä, että kyllä me tullaan hankkimaan sitten se 100-vuotisjuhlakuusi ja otetaan sitten valokuviakin siitä, että saa jälkipolvetkin nähdä, että näin se komiasti kasvaa. Orimattilan Myllykoskelta on löydetty merkkejä Suomen vanhimmasta asutuksesta. Historiallisia löytöjä on tehty peräti 11 000 vuoden takaa. Orimattilan pitäjän historia alkaa Orimattilan seurakunnan perustamisesta vuonna 1636. Kaupunkinimityksen Orimattila otti käyttöönsä vuonna 1992. Orimattilan kirkonkylä muodostaa Orimattilan kuntakeskuksen. Orimattilan kirkko on graniitista rakennettu ristikirkko, joka valmistui vuonna 1866. Sisällissodan aikaan käytiin Orimattilan kirkon hautausmaalla taisteluita huhtikuussa 1918. Talvi- ja jatkosodan aikaan kirkon kellotorni toimi Orimattilan ilmavalvonta-asemana. Orimattilan Sommarnesin kartanon pihassa kasvaa komea kotikuusi. Talossa asuu myös Sari Hyväkkä. Vuosien ajan kuusi on toiminut komean talon joulukuusena. Me olemme Orimattilassa Sommarnesin kartanossa ja tämä on mun synnyinkoti ja kuusi on ollut tuossa pihalla suunnilleen yhtä kauan kuin minä tässä talossa. Että mä oon syntynyt 66 ja kuusi on istutettu 67, että en valitettavasti siitä istuttamisesta kauheasti muista, mutta tästä paikasta meidän suku on asunut sodan jälkeen tässä, eli isän juuret on Kirvussa Karjalassa, niin kuin kaikilla näillä suvuilla, jotka tässä kartanonmailla tänä päivänä asuu. Mutta siinä se oli semmoinen pieni kuusennäre, jonka juurella minä olen sitten aikanaan leikkinyt kavereiden kanssa. Et se on ollut mulle sellainen leikkikotikuusi. Ja semmoisen tarinan ainakin muistan, että kaverin kanssa joskus, en muista leikkiä, mitä se oli, leikittiin siinä kuusen läheisyydessä ja jotenkin se kuusi menetti kai siinä leikissä muutama oksan ja siitä tuli sitten aika kovaa huutia isältä jälkeenpäin, että ei kuusta saa tolleen kohdella, mutta hyvin se siitä selvisi, koska nyt se on ihan komea iso kuusi tänä päivänä, että ei kärsinyt sen enempää meidän leikeistä, ei silloin eikä sitten myöhemminkään. Isä toimi maanviljelijänä ammatissaan tässä tilalla ja talossa ja sitä kautta aikanaan sitten tila ja talo siirtyi minulle ja mun perheelle ja ollaan miehen kanssa jatkettu sitten, että ollaan niin kuin tämmöisiä toiselta ammatiltamme maanviljelijöitä, mekin nyt sitten vielä ikään kuin vanhaa perua. Mun isä on istuttanut kuusen ja ilmeisesti liittyi siihen, että hän toimi osuuskaupassa siellä taustapuolella oli hallintoneuvostossa ja varmaan muutamalle kaverillekin sitten myynyt näitä kotikuusia. Et se on ehkä se syy, miksi meille kotikuusi tuli. Plus sitten ihan, että halusi sillä kunnioittaa 50-vuotista Suomen itsenäisyyttä myös varmasti. Että kyllä mä muistan, että silloin kun mä olin pieni, niin keskusteltiin tästä, että on kotikuusi ja että se on istutettu aikanaan itsenäisyyden juhlavuoden takia. Silloin kun se oli pienempi, niin se toimi silloinkin meidän ulkovalo joulukuusena ja johonkin asti jaksettiin niitä joulukynttilöitä sinne suht koht korkealle asti kiivetä ripustamaan ja silloin muistaakseni otettiin aina kuuliaisesti sitten ne kynttilät talven jälkeen kesän tullessa iltojen valaistuessa pois sieltä, mutta nyt on jo käytäntö ollut useamman vuoden niin, että kun ne on sinne joskus saatu hyvin ripustettua, niin ne on sitten siellä kesät, talvet niin kauan, kun ne suinkin jaksaa ne kynttilät tuikkia. Et nythän kuusi on niin pitkä, että ei ole mitään toiveita päästä enää sinne latvaan asti. Et sit siitä on tehty vähän semmoista valekuusta, että niillä valoilla on haettu sitä kuusen mallia ja sitten kun on oikein pimeä, niin eihän se näy, että se kuusi jatkuu puolet ylemmäs kuin mihin ne valot jo loppuu. Että edelleen kuusi toimii meidän ulkovalojoulukuusena. Musta se on ollut hyvä projekti ja se on ollut tämmöinen niin kuin matalan kynnyksen projekti osallistua kaikella kansalla. Ja se on kuitenkin semmoinen
suomalainen tapa istuttaa puu jonkun asian kunniaksi, jos ajattelee, mitä itsekin on saanut vaikka lahjaksi, jotain kasveja tai näin, niin kyllä siellä joukossa aina on puita. Niin minusta se on niin kuin ajatuksena hyvä ajatus kunnioittaa jotain juhlavuotta istuttamalla puu. Ja sitten tietysti nykyinen ilmastonmuutos aikaan saa vielä sen, että on kaikin puolin hyvä, että istutetaan lisää puustoa, oli se sitten Suomessa tai muualla maailmassa. Minusta se on oikein hyvä idea ja kuusi ei välttämättä ole mun lempipuu, että täytyy nyt harkita, että tuleeko meidän pihapiiriin sitten uusi kuusi vai miten käy, mutta ihan yhtä hyvä idea kuin 50 vuotta sittenkin. Se asia ei ole muuttunut miksikään. Toivottavasti se kestää vihreänä vielä monta vuotta ja ehkä vuosikymmentä ja niin kauan kuin se siinä hyväkuntoisena jaksaa seistä, niin on ihan tervetullut jäämään pihapiiriin. Että toivottavasti ei kirjanpainajat iske. Se on hyvää konkretiaa, kun ajatellaan, että ai ton kokoinen kuusi on sitten, kun se on 50 vuotta kasvanut. Et siinä mielessä, no totta kai se on saanut tuossa olla niin kuin riittävässä valossa ja hyvässä ympäristössä, että se on niin kuin rauhassa saanut levittäytyä suuntaan jos toiseen. Mutta on hyvä esimerkki siitä, että kuin korkealle kasvaa 50 vuodessa. Jatkamme Hämeen matkaamme vielä seuraavassakin jaksossa. Tuolloin vierailemme Kanta-Hämeen Hausjärvellä ja Hauossa.